tontti on Laapotti tässä ensimmäinen finaali käyntiin. Laapotti lähtee ulkoa hienosti. Latva tulee sisältä, pääseekö sitten Latva Laapotti, Laapotti, Latva Laapotti pääsee taittamaan itsensä kärkeen. Latva tulee sisältä paikalle, mitä tekee Tonttila, Tonttila kolmanneksi tässä vaiheessa. Laaputin kärjessä nyt tällä hetkellä 70, Latva siinä kakkosena, Tonttila kolmantena. Eli A-finaalista kiinni tällä hetkellä Latva ja Laaputti. Tonttila kyllä yrittää ahdistella, hän haluaa päästä sinne A-finaaliin. Pääntää siinä aivan Latvan takaluukusta kiinni koko ajan. Neljänneksi nousi siellä jo sitten Manninen, viidentenä Valjakka, kuudentena Strandeen. Strandeen käy sitten Eemerin kanssa tiukkaa taistelua tuosta viimeisestä jatkopaikasta. Tosiaan 87 ja Christian Eemberg. Taketu Hoppelilla ammattikirvesmies harrastanut Jokkista 1,5 vuotta. Jokki Traulia tutkiminen harrastanut. Siellä yhteisö on kumppaneena pelissä keskiöiden maastoilla. Ranteen on sitten jäänyt sinne johonkin, tulee sieltä on sen jäänyt reilut, eli jotain on tapahtunut. A-finaali Latvaan B-finaaliin, Mika Manninen B-finaaliin, Tonttila, sieltä